Voihan pyhyy! Viimeistä illallista kohti. Ei se on oikeesti. Mitäs täällä tapahtuu? Täällähän on siis jatkuuko kasvohoidot? Jalkahoidot. Nyt chicos. Hyvää iltaa artistit. Mulla on ilo ja kunnia esitellä teille Fuen Santa Lima, Mihasin kaupungin apulaiskaupungin johtaja. Ja hänellä on tänään Ollille hyvin tärkeä asia. Pues Oli, yo estoy para mí es un grandísimo honor en nombre del pueblo de Mija y como concejala de turismo. Te conozco a ti a través de las palabras de Cristina. Jos joku suomentaisi. Eli Fuensanta sanoi, että hänellä on suuri ilo ollut tutustua sinuun ja hän kaikkien mihasilaisten ja Mihasin kaupungin puolesta haluaa kiittää sinua kaikesta siitä, miten olet Mihasin nimen vienyt Suomeen asti ja tehnyt Mihasin puolesta hyvää työtä ja puhunut hyvää. Como una persona grande para Mija, esta placa que es la fachada del ayuntamiento de Mija en bronce. On hyvin erikoislaatuinen kunnianosoitus. Se on annettu ainoastaan virallisille, korkea-arvoisille henkilöille ja ainoana suomalaisena sinulle. Olli, kiitos. Tunnet, mä oon niin kuin vähän ollut lomalla kaikesta arjesta. Mies voi lähteä pois Mihasista, mutta Mihas ei lähde pois miehestä. Kiitos paljon. Mä koen sillä tavalla, että nyt tarvitsisi niin kuin mennä tästä sit suoraan pitkä niin mielisairaalaan hoitolaan. Päinvastoin, että mulla on parempi olo kuin silloin, kun mä tulin tänne. Mennään yhtään. Ei, se näyttää. Onko se jäässä? Ei oo totta. Mitä? No mitä sanoo kuningas nyt? Kuningas sanoo, että sillä on moito kouras ja elämä kohtelee hyvin. Kun mä lasken kolmeen, niin kaikki hyppää. 1, 2, 3!